oli vähän sana kulkenut niin siinä mielessä just nuorison keskuudessa, kun tuolla oli helvetin hyvä bändi tuolla Sami Babicinilla. Niillä oli bändi niin hajoamassa siihen aikaan ja tarvitsi rumpalia. Ne tuli mua kysyä, niin mä sanoin, että kyllä mä alan naputtelemaan teidän kanssa. Ne oli vähän vanhempi jätki vielä siihen aikaan. Naputtelin teidän kanssa noita juttuja, mutta teidän pitää ostaa mun rummu, että mä voin niin näin kurkkopukkiin. Mä oon niitä nyt järjestettänyt ihan tarpeeksi jo. Niin jätkätti tosti kimpas mulla niin rummu, siis tarvittiin käymään keikolle. Eka keikka oli Leo Lindblomin vetämässä mieltä tuolla Rondossa ja saatiin niin periaatteessa hodaria ja maitolasia eikä mitään muuta. Se oli se koesohto aikaa siihen aikaan, että jos pääsi keikalle, niin se oli, sitä haluttiin jo niin ihan kuninkaita. Holy cow! All right, back to the movie. Name is Hey Groupie. Shawty love, where you sit, baby? Fuck me, girls and groupies and boys. I'm not homo. Now Larry Taylor speaking. Hey, groupie! Toi Beatles-vauhoitus alkoi just siihen, se oli tosi kova juttu. Me ei niinku mitenkään niinku lennetty tuohon muotiin niinku siinä mielessä, just, että mekin oltaisiin haluttu olla Beatlesi. Me soitettiin Samin kanssa aika kauan aikaa ja me meni ihan Cliffordin, meni koko ajan duunia. Ja sitten sit tuli sellainen pikku kömmähdys mulle siinä kaiken sopan keskellä. Me joudun lähteä veke tuosta bändistä ja se räpsähti siihen. Ja Samihan, kun he siirtyi tuolle iskelmälinjalle, se alkoi niinku heittää noita Bessame-muutsoja ja tuommoista kilkan kalkaralua. Ja silloin alkoi menee jossain vaiheessa helvetin hyvin. Ja sit mulla oli semmoinen vuoden breikki siinä ja sitten mä tulin takaisin ja mä olin periaatteessa ihan ulkona kaikista. Mä olin tosi metsässä ja sitten mulla ei ollut mitään duunia. Sitten Kirkani, Sami Broinin, niillä oli semmoinen helvetin suosittobändi siihen aikaan. Ja sekin oli vähän kypsymässä, kun oli niin kesujen poikia ne soittajat. Ja oli vähän kyllästynyt siihen, kun niiden rumpali oli ollut semmoinen vähän liian löysä. Ja ne kysyivät muut, että jos mä tulisin kokeilemaan niiden kämpälle, että jos se niin alkaisi nousee, niin kuin niiden jätkien fiilis, miten mä saan, jos mä saisin niin nostettua sen koko bändin. Mä sanoin, että ei mulla mitään koneita, mutta jos sä ette puhuttu, että se kaveri antaa mulle lainasta parissa päivää, niin kyllä voidaan alkaa jyskyttää. No nehän hyppäs kattoo heti, kun mä sanoin, niin vaikka mikä helvetin hyvä muusikko, siis se olisi todella taidollisesti, mutta mulla on semmoinen juttu, mitä mä sanoin niin persoonallisesti eri lailla. Niin kun käytän semmoisia omia koukkuja, että kukaan muu ei tee, ja toisiin mielestä se on väärin. Niin kuin musiikissa, niin kuin, että mä pelaan niin aika paljon biisin, niin kuin, että kiihdytän niitä ja tuolla lailla. Ja jauhtiin varmaan kuin 4-5 vuotta siinä ja kaikki meni ihan putkeen, ei meillä ollut mitään hätää siinäköön, mutta sitten mä olin, mihinköhän se sitten oikein. Se taas räpsähtää taas noin mun omiin juttuihin, kun mulla aina käy niin kaverille tolleen huonosti. Että määrätty aika on siunausta ja sitten tulee yhtäkkiä semmoinen musta pilvi päälle ja tulee kaikki niskaan. Mä joudun taas heittäytyä vähän tuonne heinäpellolle siinä vaiheessa. Ja sitten mulla meni taas oma aika, siis mä tulin taas vekeistä. Mä taas ihan metsiköstä samassa, niin kuin tuo kori oli kädessä, mutta Mario ei ollut missään.
sitten me pantiin semmoinen bändi pysty kuin Kalevala. Meillä oli koko ajan duunia, meillä meni helvetin hyvin. Ja me oltiin kauhean aktiivisia koko ajan, me rakennettiin sitä ja tehtiin duunia sinne eteen. Mutta silti oli semmoinen kevyt juttu tuossa. Ja sit tapahtui taas semmoinen maailman vanhanaikaisen mulle, että alkoi tulee vettä niskaan tai se kolina kuuluu. Mä joudun vähäksi aikaa veki, mutta se ei ollut mikään semmoinen hälyttävä breikki vielä siinä vaiheessa. Että se oli vaan tuonne 3 viikkoa. Sitten nämä jätkät, kenen kanssa mä soitin siitä, Järvinen ei ollut enää silloin, se kesyntyi jossain vaiheessa. Ne oli helvetin hyviä soittajia, mutta sitten puolet oli niinku just tämmöisiä pullamussa, se oli niinku himakuntia, jotka oli niinku mutsin helmoissa vieläkin. Mä tulin takaisin, sit pääsin, sit Kimman vielä pärätti mulle yhden tämmösen mitalin. Ja mä ajattelin, että mitä mä nyt teen, että eihän mulla loppujen lopuksi ole mitään hätää, kun mulla on valmis bändi. Mä tulin tuosta vekeen, mä pääsen taas heti baanalle ja duunia löytyy, että ei tässä mitään. Mä otin heti jätkiä, että jee, tilanne on hallussa, että missä on seuraava keikka, että nyt lähdetään. Että nyt putoaa tosi kovaa kamaa, että mä oon levännyt tässä jonkun aikaa. Kundit sanoisivat minulle, että nyt on niin kauheita aikaa justiin tämän musiikin kanssa, että ei toi oikein käy. Että meillä on pakko funtsaa meidän tulevaisuutta. Että me ollaan funtsattu kundien kanssa, että vaikka sä olet koonnut tämän bändin, niin nyt tässä käy sillä lailla, että me on uusi rumpa, niin me ei pääse tekemään. Mä luulin, että kyllä täällä mennään ihan shokkinakin, mutta en mä nyt ymmärrä, kuinka te voitte tulla noin julmiin mua kohtaan. Että periaatteessa mä oon mainosmies tässä. Että tämähän on mainostavaa kaikki tällaista. Että ihmisillähän tulee se kaikennäköistä. Että on se korni, jos koko ajan vaan meni saa mun duunia, että mitä tapahtuu. Että tämähän on vaan elämää, kun tästä opetaan ja musiikkia. Että tämähän saa rock'n'rollia. Jätkät sanoi kumminkin, että ei se käy. Sori hirveästi, kyllä me yritetään jeesata sua. Ne heitti ihan noin vaan, että puolet perseeseen. Mä olin vähän kyllä tosissaan silloin, mä lensin kyllä niin. Mä ajattelin jouluaika vielä, jouluaatto oli muistaakseni 15 päivä ja mulla oli yhtään, mä olin tosi perseen auki. Sippiviulun soittaja, missä ei ollut edes kieliä. Sitten mä ajattelin, mitä mä nyt. Sitten mä soitin Kisselle, minkä mä olin joskus soittanut niin semmoinen. Mä ajattelin, että jotain vaan pitää keksiä. Mä soitin ihan tämmöisille muutamille frendeille vaan, että huviksia soittelee sitten. Siinä meidän talon kellarissa mä ajattelin, että eihän mä nyt voi tähän hamehtua. Mä alan koputtaa vittu, mä vaikka lätkin niitä seiniä siellä, mutta jotain pitää tehdä. I know to live that way. I wasn't known not to go and say, well, mama, maybe don't.